Sasha in front of you. 15. Ja nostaa linjaa he. Mitäs tuossa keskellä vaan enemmän sitten tuollaisia ykkösen siinä kun sä menetät sen aina, niin se täytyy saman tien takaisin. Kuuan Luka. Loistava. Liiku laiku vaan ylös. Hyvä Sasi. Mene Luka vaan. Mene vaan. No niin, ehtii valuu hei. Se. Passi laita. Se mies siitä. Vili tuu. Alluota aika. Vili, tuu keskikentälle. Rappu pihalle. Rappu, tule. Passi laita. Se on sun tuo mies tuo laias hei. Lähempää se ukko. Hyvä Janne. Joku paine siihen. 20 metriä tilaa joku. Levitä vaan Luka tänne laitaan päin. Älä mene, kukaan ei mene muukaan sinne, niin ei mennä. Nyt koko porukka halpaa! Nyt iske! Ja oikein käsi! Käännä laittaa. Hyvä. Mene Luka, laittaa Luka. Leveys. Levo! Joonas! Anna yksi. Tule. Hyvä pallo vaan siihen Ville. Hyvä Ville! Tuo toinen on onnistunut puolen vaihtoon. Ei ole ensimmäinen toinen. Suka ota täältä syvään. Just näin. Mortti tossa! Oli 10. Tää otti sen pallon pois, nyt se vaan niille takaisin. Tää tulee hopea! Tää roskisen helvetti. Niin roskisen niille takaisin. Ylöspä! Luka, osta vaan nyt. Tää ja täältä vaan. Sasa, right hand! Right hand! Hyvä Ope! Ei toi saa toi pallopoika, se vetää tosta makkaraa toisen, se saa tuota palloa edes hakea tuolta. Yksi homma annettu sillekin. Sun käydä näyttää mallia. Vittu.
Nyt alkoi peli siinä. Hyvä sisu. Tätä pitäisi tuota mokkia kokeilla paljon enemmän, se on niin epävarma. Joo, kun vetoa jätät kauempaa ja muuta, se ei se... Come on, HP! Jatkuu! Nyt vaan varmaa peliä, ei mitään. Tuonne maali perää heti tähän. Nosta porukkaa! Ykkösellä poikki. Hyvä, hyvä. Rauha, rauha! Näissä kannattaa hätäillä sitten. Tuu pois se! Tuu! Hyvä laukasi eteen. Joo. Leveys, Lukka. Pallolle! Levitä Luka, hei. Vielä pyydä vielä, jos et pääse siihen. Pyytä nyt Joonas. No niin, tullaan sitten hei. Kevin! Sitten tähän, otas Miksu tää puoli sä nyt. Maniana. Ei Mikko ollutkin oikein laittaa. Oli. Tuo jäättää vasta. Ei vauhtia! Johnson number 8! Käveli vaihtoon joo. Oikein leväs, Mikko! On. Alaspäin! Joonas vähän painetta! Hyvä, hyvä! Jasa! Viisi! Tai jos et pääse, niin... Tasaja! Viisi! Hyvä! Ota Ville! Nopea liikunta! Hyvä! Tasa on vielä siinä just! Käyttäkää vaan sitä siinä nyt! Vielä! Tapelaa! Siitä. Hyvä. Savitsu. Hyvä HP! Auttaa! Hei, auttakaa, hei! Keskikenttää! Tuomari, viisi. Vähän sun jälkeen. Ottaa sen roolin, tosta vasta sanoo nimen. Miksu. Jompiku pitäis Lari. Ei maailma. Jalais! Pieni on selkää. On! Mennään! Oikein sama, kun se pallon on taas pois noustaan sivulla, koska me saadaan sitten ensimmäistä puolta. Hyvä Janne! Nyt se oli just semmonen 3-korkoinen tossa. Tää on melkein muneen korkoinen. Nyt tulee yli... Vielä! Miksu vielä! Ja tulee vielä! Peitä vielä! Nyt saatte kahteen. Noin! Hyvä! Hyvä oli! Miksu hyvä oli! Just toi! Loppuun asti se juoksu.
Tulee jo! Ottaa mukaan pelipallo. Keskity! Onko siellä yhtään liivi? Juoksee eteenpäin huutaa samalla matkalla. Kyllä papattaa koko ajan. Sitten se on itse lähempänä huutaa, Lari ekaan palloon. Nyt se. Ei muuten mitään, mutta kun ei jahdalla. Vili tuu! Vili tuu! Jimi tulee! Mä pelaa keskiin. Pallo maalille, kiitos. Taakse tulee 2! 2 on siellä, hei! Sinne jää nyt 1 tonne taakse! Lähempää se ukko! Hyvä! Nosta! Mikä auttaa nyt? Miksu, tule vaan siihen! Mene! No just! No Miksu! Hyvä Miksu! Miku! Kyllä tulo. Laitaa menee tätä lukausta pelaa vaan teet sitä puolta. Ota nopea! Löytä nyt siellä. Se olisi hyvä tästä, ettei liikaa kannata riskiä. Niin kauheet. Me saatiin vähän jo haltuun tot Tää on hirveä ryöstö jossain. Kyllä tässä on mahiksi. Selästä tuonne laitapakin puolelle justiin. Muuttiko meikällä? Tässä oli pieni jakso, että on oli. Pudottaa tuota alas. Ei me pitää aina pelata ylös. Ei tietenkään. Isukin hossu aina, se pelaa ylös. Ja joskus alaspäin, se on huilat. Mutta se menee semmoiset havaijipallot, että sitten ryntäillään edessä. Älkää Riku! Se... Vastaan. Miksu, paina siihen! Miksu paino hyvin. Kyllä. Ei oo kummonen karvaus tarvinnut, niin ollaan saatu 5. Et oisko sit kuitenkin pitänyt enemmän? Kuka menee! Vielä! Jaksaa! Ja Luka alaspäin hommia, paina! Miksu taitaa olla liian piikus. Alaspäin hommia! Se on 2 kesken. Dankku menee vaan mestari pois. Tää hirveesti parempaa ollut, mutta Luka pitää tulla näistä alemmassa, jos se pallo on, niin se pitää olla alapuolella. Ei se ole laita hyvä. Oikealle mennä, tutaan seuraava. Palukaa nyt, hei! Rampotu! Alas nyt! Siellä on joukkoa, sieltä merkkaa jo, hei! 14. Puoli tuntia vielä se. sanotaan, että ei saa laittaa. Ei laita nippaa noin hienoa. Mites tää nyt menee taas täällä? Sori, se oli hyvä. Vaikka pois pallo! Pois! Kun pelataan pakotettua lyhyt. Hyvä Riku! Se oli jätty apulle, apu on yhtään herää. No apu on aina vaikea. Mä en pysty vaan kääntyä, mun pitää pelata eteenpäin. Et jos on silleen, että äijä seläs, niin älä pelaa. Mä tein yhdessä ollut sen takia, mä pelin paikalle laittaa. Siitä tuli aika hyvä tilanne. Saatiin prässi siitä. Niin voi vittu kun hässi myy vittu. Eteen! Olisiko tässä? Tule! Se nousee! Soihin pitää mennä. Se on meillä niin kuin Ei piti sama pelaa pakki. Ei pitäisi harkita sitä.
Amo on ollut liian pitkä. Siis Seme vai Jamali? Ei kun pakki. On vaikka Vaikka apu ottaa nyt vaikka. Apu on ollut kyllä ihan. Tänään on liian Se ainakin pitkä. se on harvinainen. Oi Hassan! Ehkä Hassan kuitenkin. No molemmat. Miten se voi olla paikka? Se voi edelleen tilanne, tuli kato sinne. Toi pystyy semmoinen pallo tuli niin. Olli voi varautua kanssa. Älä vielä lähde, mutta otetaan sitten vuosi lähteä tottamaan. Ei kannata, sitä on paljon se voi. Sitten on Apu. Hei, auttakaa nyt! niin sekava voi olla. Eihän meillä ole ollut mitään järkevää. Seuraa miksu mies siitä nyt vaan. Hei. Me ei niinku tuntuu, että meillä on yhden Eteen! Hei, vastaan. Olkaa keskeltä. vuotinen laitapakis, jos siellä on Ylöspäin! Tuo itse. Tule yksi! Alalla vaan. Hyvä. Hei. Joo. Oota vaihdetaan. Apu! Amo me vaan. En mä laitaa. No sitten Joonas voi mennä siihen. En mä laitaa vähän. Joonas tulee tähän reunaan. Ylöspäin! Hieno. Joonas on tää reuna. Haltuu! Dankku! Takaiskaan neurää ja käy vähän himas jeesaamassa, jos tarvii. Kääntyy! Saa vähän ikää lisää, niin loppuu toi varo. Assi, kato mies. Se menee kuin meidän poika. Ai siellä Puitsiossa! Kaveri vie. Nani on! Tuo! Huoli! Meinikki loppuu! Hyvä! Vielä vähän! Pohja helppo! Ahista nyt mukaan ees. Menis vähän siihen Iholle. Ei mitään muuta. Niin et sä voi jättää sitä niinku tähän asti, että ja sitten sä joo. Et vaikka et sä nyt voittaskin kaksi kamppailua, mutta sä teet ainakin niinku sen yrityksen siihen. Nyt se tavallaan, että se on niinku tässä, että sä saat suojata pallon mahtaa vähän tässä, niin sä käännyt toisinpäin alkuun tältä. Pitäähän se niinku laittaa käsi siihen ja mennä siihen. tee se vittumaiseksi. Eteen! Jos et voita, niin yritä ainakin se tehdä homma. Juu. Ja siis sä oot siisaassa. Kyllä. Jos et sä muuta pysty horjuttamaan, niin tee sit vaikka Se on ihan jotain mitä jälkeen. mekin opetaan, että aina kontakti lapsille. Joo. Kiinni. Niin kuin ihan kotona. Kotona ja päiväkodissa koulussa. Niin mun pojat ainakin ymmärtää, miten Kuva Jare siihen, kuva. Varovainen. Sille se tekee tosi hyvää. tuolla isovelen varovainen kanssa. Tämä on niin paljon runtua. Perää Joonas! Korselka! Vielä! Menee oikein toi jalka. Voisi me jakaa tästä vesiä? Joo, kyllä se tauko on tulossa. Paljonko tätä on suunnilleen pelattu? Mitäs näyttää? 20 minuuttia. 20 pelattu. Joo, kyllä me tästä sitten pyöritetään jotain. Kyllä tai muuta.
Okay, Joona, himaa vaan! Me vaan Sisu, me vaan vaikea on! Hyvä duuni Sisu! Iholla! Hyvä! Hyvä Sisu. Hienoa Luka! Hyvä. Tota pyydettiin. Niin kuin Tokmannin mainokset. Tässä ilmoitti. Kierrätä! Se... Valuu nyt hei! Tossa on ihan Missas? Se on sitten siinä pohjalla sitten tämä Suomen kovin peli, helvetin hyvä. Ja tosiaan, niin oli siinä vähän aikaa. Meillä oli se maalin jälkeen siinä oli. Joo, sitten se on vähän niinku pitää sillä saada niitä palloja sitten, mutta ei tollasia palloja, niin pitää vaikeita. Täysin! Joonas, me tukee siihen keskelle, että sä pystyt antaa niitä palloja. Me väkisin siihen keskelle tukee. Me tukee siihen. Tue siinä. Hyvä Hassi! Oi, hyvä. Otetaan nopea juomakainen liike. Vihreä. Tehdään tututtaa vaihtoa sama. Vihreä kääntyy meille. Hyvä muista alkaa kääntyä meille. Mikä plaanin pelit? En oo ei kun on tuohon puhelin tuossa. Kiinnostais kyllä, mutta... Mä veikkaan... Santtia vaan. Kyllä sieltä voitto tulee. Poika on ottanut avauksen paikan. Joo, sä veti Mikkelissä kulmankin suoraan sisään. Joo, hylkäs vaan se. Ville oli liikaa. Toi meni toi. Miksi meni? Kato kun ne ehti tossa sen sopimaan. Sori. Katsotaanko toi kärkeä nyt sit, jos toi Vari kokeilee kerran. Hyvä oli! Mene vaan, kuljetaan! Allu äijä, koita jaksaa! Mennään! Mene vaan! Laukkoon jo! Miksi et sä lauo? Joonas! Olli, älä saali puolelta se ukko! Joo, nyt sun ei tarvi huolehtia kuin siitä miehestä. Halutaan nyt hei! Rapu lähti nyt! Hyvä Olli! Takaa! No se lähti tukkoon pois. Se ei lokkas kyllä ihan hyvistä tossa. Reunaan päin! Pois! Hyvä! Siellä vielä jatkaa Olli! Tulkaa nyt hemmetis apuu sieltä! Olli, tuu vähän, tuki! Hyvä Amo! Hieno tippaa!
Eliso! Vielä! Ois! Menetä siinä aina. Timo on sankari, se harhautti 16-vuotiaan pojan. Niin kuin, et. Niin, Seme! Ari-Mattilan sankari saattaa. Katsos vähän siihen jäätöön. Ois! Just meinasin, että se jää se jätkä siihen. Joonas! Joonas, me siihen keskelle tukee, kato se menettää. Mene Miksu juoksulla! Viitonen! Tue vähän, Sales auttaa! Olli seuraa mies. Tulee vaihto, vaihto! Hei, vaihto! Eteen! Lähemmäksi ukkoa! Ei enää. Rauha! Rauha! Kuka meni? Hyvä Janne. Hyvä! Nyt on voitettava pallo, hei! Rauhoita vähän sisukautta. Täällä on ihan toinen puoli, hei! Hyvä Ville! Rauha, Jama! Nyt se, ota Riku mukaan siitä vaikka. Pusketaan niinku vittu koko ajan. Selkää! Laita! Repii! Tumari! Joonakselle vaihtaa. Tää Luka siinä. Tuossa olisi ollut hyvä. Noniin, pyöritätte molemmat tää puoli. Ereillä nyt hei. Joo, sanoitte paljon oikein hyvin. Tää laita. Mene. Ei tullut, Riku oli aivan. Tää laita Luka. Siitä äijä kiinni jo heti hei. Sä vedät niinku itse. Jos ei sit oo sit asentoa, niin ei voi vetää. Ja sit jos on jalka ees, niin turhaa. Toi vähän Älä selitä yläkulman pallo. Just näin. Sä et kokeilla vasen jalka. No vasemmalle ei kannata vetää, mutta se on. Täytyy juosta sit täysin. Mikä mennä? Sekin otti hyvä. Hyvä syöttö. Se oli hyvä se siis, siinä oli laitaa. Pitänyt vetää. No siinä oli vetopaikka saatana, oli kyllä. Kun se aina elää, että Sama molemmilla oli niinku. sopiiko siinä askeleet, niin voisiko kärsätä? Joo, mut kääräsää joku vaan, kato. Sekin on parempi vaihtoehto. Paljonhan jäljellä puolet. Joku veilaat muutama. On varmaan ihan hyvä. Mitä se on? Vetäjä. Kuka sanoo? Paljon sitä pelattu? 30. 30. 30 pelattu. Niin mä katoin sitä. Mä tavallaan aloin miettiä syöttöä, niin sitten meni se mun veto. Ei, se oli ihan hyvä. Mutta tässä on aina se elää. Tule vaan Luka tänne, tee häiriö. Eteen vaan. Se oli hyvin pelattu. Oliko se, sä pudotit, se meni sisut ohi, mä sisuun. Se oli sulle se pudotus. Hyvä Janne! Onneksi Sisu veti. Mut sit sisu oli valmiin vauhdissa sinne laitaan. Juuri näin. Se oli niinku. Joo, se syötti just toiset. Se oli niinku.
Sisu on pelannut koko ajan, niin sillä alkaa vähän siitä palloa. Tavallaan sillä on se pallollinen. Olli oikein heittää. Mulla ylempää heittää, ylempää! Täältä tuomarista kato linja. Päätuomarista linja. Pelaa! Jalkaa heitto, hei Olli. Pressi! Paina ylhäästä, hei! Tästä näin nyt voidaan ottaa, hei! Tähän näin, jokaiselle on oma ukko, hei! Nyt tästä on tiukka, hei! Jos vielä riittää. Iholle, iholle! Ei olla siellä jo. Kylkee! Eteen nyt! Jaksaa! Hyvä Ville! Hyvä Ville, vielä jatka! Hyvä Ville! Käänny! Selässä! Vielä! Kääntäkää vaan nyt, hei! Tulee jo! Nalli! Täällä tulee miehiä takaa! Rossille! Ja ok, joo, ei oo kiire ratkaista. Pyöräytä rauhassa eteen ja ota alle. Seuraava mahdollinen. Amppo toiselle puolelle kiinni. Meillä on vähän että puuttuu tuo tällainen pieni. Vielä! Jaksaa! Kuka täältä tulee sun mies? Täällä on sun mies! Älä lähde rässäämään enää! Tää ukko on täällä. Häiritse! Jatka Luka, älä sale! Joo. Se on tehty tässä. Joona, älä unohda! Ara selässä! Nyt pitäisi nousta alas. Maltti nyt, hei. Yksi setti roppee hitää vielä. Pallo! Koko puolustuslinja jää yhtään. Näillä on. Tarjoa Jimi. Tarjoa Jimi. Seisotte siitä potkien vieressä. Tulee. Ei kannata liikaa. Laittaa, levitä. Seuraava pari valmiin. Kyllä se yksi kyllä. Mukaan Sisu! Kevin tulee! No niin, valuu jo! Jaksaa! Tullaan jo siitä keskeltä. Riku Sassa, down. Neva. Olli seuraa se mies nyt vaan pelkästään, se on sun sit nyt siinä. Vähän. Tuomari. Ei vielä vie. Kumpi suuhun? Miksi et sä siitä ekasta viheltänyt?
2 neuvoa! Syömään ja lenkille! Kyllä tulee yksi. Sun ei tarvi syödä enää, mutta mene lenkille! Ota vähän. Jos se tulee pois, niin sitten vasta. Joonas, ootko käynyt? Tässä voi tietysti hinkin tulla seisoo. No, se vähintään. Vähän vaikea toki. Ei, me katsottiin tuossa äsken, että saadaan pallo kaikki seisoo. Eikä tuolla laijalla, niin siellä ei ole tapahtunut mitään tässä niin oikeastaan. Mitä? Eikä tuolla laijalla äsken. Tai kun Vähän vaikea. nousikaan niin tässä. Portaan kaveri tässä näin siellä täällä. Mä en tiedä, onko se sellainen, kun peli ei kulje, niin kukaan ei jaksa liikkua, vaikka vaan niin jaksaa. Se joutuu vaan semmoinen. Se käy aika raskas. Eme! Ota se Sasa ihan siihen pohjalle pelaamaan, sano sille ohi. Vie Rikun viereen nyt tää loppu. Sasa! Sasa siihen viereen. Luka laita! Luka, hommia! Poikki! Ylöspäin! Ai niin Ollilta. Eteen vaan Luka vielä! On liian löyhä. Pitää mennä siihen niinku vierasta sikaa. Just se tarvisi, että se pieni kontakti, niin se haittaa aika paljon. Paljon pelattu. 3-7. Paljon. 3-7. Tehdään vielä. Nyt ota Luka kohtaan sit me. Sä et oo käynyt kanssa. Olin mä tuossa. Käytiin se. Mä oon siis kattonut. Ei me Eikä se ole siis paha, mutta se on paljon. Se tulee tuttaan. Noniin, tule. Mene. Jare, nyt teet yhden. Otetaan tästä semmoset tää on niinku aika kani. paskaset 3 pistettä, niin se maistuisi aika hyvältä. Joo, okei. Ei siinä ole paljon jälkeä. Älä vittu, jos menet. Jos se niin, siellä käy. Harmi, kun mennä poikki. Perseen. Hyvin, no, mutta meni omille. Omi, jos testää tuolla. Hyvä Rikku. Ylöspäin, Olli! Hyvä on! Mene vaan siihen! Luka on! Ihan hyvä rankaa. Hyvä oli Luka. Hyvä Olli. Nollasia lisää. Ei oikein. Jäi liikaa katsoa syötä. Paina Luka hommi, paina hommi, ja tuki! Vieläkin hommi alaspäin! Eteen! Lähemmäksi! Varo! Oi. Noniin! Äijät! Riku nelonen! Hyvä! Pidä! Hieno kään! Mene vaan! Anna vielä Mitsu! Hei! Vielä! Isu! Kokeile, vedä itse! Ei hätiköintiä. Hyvä! Hyvä Miksu! Vielä!
on mennyt? 40. Paljon on pelattu. 40. Ai jaa, tässä ei paljon. Omalle jalkaa se heitto! Tästä Amon mennä vielä tuohon Ouluun. Se vähän, mutta katsotaan. Ei. Mennään! Jumit on onneksi. Laitatko vielä kyllä? Ei ole enää muuta ollut. Hyvä Sassa! Hyvä Sassa! Rauha. Joonas, eikö sä laittaa? Rampo vaihda sinne. Rampo tuu! Vaihda siihen laittaa. Rampo tule! Ei! Sassa jäädä alas. Älä jätä tuolta Hassani. Jätä Sassa alas, se on nopea. Sassa! Valuu, hei! Apuja, ales, jaksaa! Nemo, ahdista vielä, vaikio! Vieläkin jo! Vieläkin! Joonas on! Katoroi! Valuu, hei! Jarre, tuu sekin vähän. Nyt tässä. Puota vaan, hei. Alaspäin, Jarre. Tarvii jeesi. Puota vaan, Jarre, nyt alaspäin, hei. Tulee jo! Pitää kiinni siihen jo. Kiinni, Joonas. Joonas, oot pois. Hyvä malli. Riku Tumo! Joo. Ja tulee nyt vain. Allu, seuraavat järkevät tulla. Seuraas tuomari noin vaihdot nyt vähän se. Peli oli poikki, kai nyt vaihtaa se. Herätys sieltä. Vaihtaa saa, mutta pitää tulla ulos kentältä ennen kuin seuraava tulee sisään. Tulee longan, minkä keskelle täysin. Joonas puota. Alaspäin, Mennään Sisu puolta vähän kans siitä nyt, hei. Ylöspäin! Hyvä. Mene vaan siihen. Ei oo kiire. Onko sitä Jyrki tarvitaan? Joo, siihen johonkin voi. Vaihda heti sinne. Jare. Janne. Nostetaan. Siikaa Juha sieltä takaa, että tommonen tulee. Pallo joku, hei! Hyvä, jatkaa! Pysy eessä! Sitten ensin kaverin selään. Ei vaan nyt loppuu! Terkkunen!
Paljon meni. 4-5-13 Joni. Pari minuuttia. Varmaan siitä tuosta apua. Joo. Meillä on ottanut 53. Eli ehkä siinä 3 minuuttia lisää. Pallo! Hele! Liikutaan! Niitä se alkaa tällä Pitää kylmää siitä. Eikö se ole ihan jääpussu? Suoraan vaan koittasin tosta tolppien alle. Siitä saa hyvän hässäkän tonne. Toi olisi ollut sillä. Valuu, tullaan jo! Hei, kiire on! Voisi mennä maaliin päin. Se olisi ollut paljon. Miettiä, Joonas! Olli, pysy tässä äijässä. Pysy siinä lähellä nyt. Pyytää ylöspäin. Jarre! Tulee vielä. Vielä! Puolta Jarre nyt, hei! Jumalauta. Toi työvoitto kyllä. On ihan helvetin hyvä. Karsee peli. Oli. No siinä just sanot, Se on totta. Siinäkin sekin on jo voittopinna saatana tolla peli saatana. En tiedä. Puuttu, kato. Siinä Joo, ja sit puuttu, kato muutama, niin se tekee ja...